Tervetuloa Gigantti Pregamen pariin. Pelikanssa on tänään vieraita Lappeenrannasta, kohtaa illalla Saipan. Pelikanssin päävalmentaja Petri Matikainen, ostaisitko tältä mieheltä taulu TV:n? No jos sen saa Gigantista, muuten en. Mutta sulla taitaa olla Gigantin vehkeet päällä. Gigantissa on parhaat, sieltä mä oon aina hakenut. Näillä mennään. Tervetuloa launeelle. Kahden ottelun viikko. Jos palataan viime lauantain IFK-peliin, oli aikamoinen hööki kotijoukkueella päällä. Hippo täydellistä iltaa. Millä eväillä, tällä viikolla on ehkä päästy vähän enemmän reenaamaankin, millä eväillä tänään Saipan kaatoon? No kun saatais tänne kotiin se semmonen iloinen meininki, hyvä ilme, vahva luistelutyö, viisikon yhteinen, sitä IFK-peli oli sitä sinne päin ainakin, vielä me siitä pystytään kyllä parantamaan, mutta ja sitten taas toisaalta, sit kun käytiin Turussa, niin sitten se ei kestänyt, niin kun ihan annettiin muutamia helppoja sinne eteen ja sitten oltiinkin niin kuin vaikeuksissa kolmannessa erässä, ei tultu päästy enää tasoihin ja takaa niin kuin ohi, mutta kyllä täällä kotiluolassa meidän pitäisi pystyä olemaan aktiivisia ja rentoja ja vahvalla niin kuin tekemisellä. Saipa tulee olemaan paha. Niin, kokoonpano puolella on pieniä viisikkomuutoksia tehty. Siinä Joel Mustonen Turussa hyökkäsi Kangasniemen ja Siikosen kanssa ja Koivisto taas sitten Rendulitsin Björnisen kanssa. Haetaanko näillä viisikkomuutoksilla, ketjumuutoksilla vähän tehojen laventamista? Koivisto ja Kangasniemi on vastannut 6 maalista, eli prosentuaalisesti varmaan noin 40 pinnasta. Minkälaisella kokoonpanolla tänään mennään? No niitä on vekslattu vähän sitä hyökkäyspään juttua, on niin kuin vaiheltu ja vähän haetaan niin kuin siinäkin vielä kokonaisuuksia. Et se harjoituskausihan ei niin kuin kerro sitä koko totuutta, että haluttu vähän jolleen keskellä käyttää, laidassa käyttää eri koostumuksien kautta samaa rendua, että me ihan vielä ei ole vielä ihan selkeitä, niin kuin, ei ole sementoitu ketjuja ja tietyllä tavalla myös Kimi laitettiin siitä vähän pois, että miten joku muu pärjää siinä kentässä, että pystyykö tuottamaan omilla vahvuuksillaan sinne vielä lisää. Sitten on tämä, meillä on nuoria jätkiä ja meillä on myös tämä niin kuin, tarkasti pitää miettiä, että miten me niin kuin se fyysinen kokonaisuus siinä niin kuin handlataan. Meillä on aktiivinen pelitapa ja 60 peliä mennään ja pitäisi pystyä liikkumaan koko ajan. Siinä se on yksi asia, mitä niin kuin coachit miettii. Ja aikaisemmin ollut neloskenttä on todella paljon vaihtunut. Mä toivon, että niitä ei tarvitse niin kuin lähteä nyt vekslaamaan. Ne on muutaman pelin pelannut ihan kohtuullisesti. Mutta kyllä varmaan kaiken kaikkiaan elää vielä tässä syksyn aikana nämä ketjut. Ihan niin kuin Chicago-ketjukin, että yritetään saada parhaat koostumukset aina. En osaa paremmin sanoa. Pelikanssin keskushyökkääjä ja Miska Siikonen. Tuleeko siitä mitään paineita, että tällä kaudella on nyt 4. pregame ja aina kaveri, joka on ollut tässä pregameissa mun haastattelussa, on ollut illan paras pelaaja? No eihän siinä. Kyllähän se tavoite olisi olla aina vähän parempi. Nyt pitää parantaa tänään taas itsekin oma suoritus. Että ei nyt lähdetä ihan siitä, että joukkoja voittaa, mutta katsotaan miten menee. Tuo teidän Chicago-ketju, legendaarinen tuomiopäivän ketju hajotettiin viime peliin. Siinä varmaan haetaan vähän niin kuin tehoja muuallekin, eli Kimi Koivisto siirtyi sinne ykkösen laittaa ja Joel Mustonen siihen teidän kenttään. Onko sillä jotain vaikutusta? No, ei nyt se ei periaatteessa. Että, totta kai meidänkin pitää parantaa peliä. Varmasti siinä oli yksi syy, että rikottiin, kun ei ihan toiminut siinä, mutta katsotaan, että miten mennään tänään ja koetetaan parantaa kaikki, että tulos pitää ja tehoja saada irti kaikille. Lopputulosveikkaus illan Pelikanssa Saipa ottelu. 4-2. Pelikanssa Saipa tänään Iskuareenalla. Tule katsomaan, kun tämä mies Miska Siikonen tulee olemaan illan paras pelaaja. Tervetuloa Iskulle.